Mitkä on pilkset? En mä ihan vaan. Älä vielä mennä. Joo. Ala mennä. Tomi, suomalaisen ihmiskunnan tosimies, aikoo hypätä juuri tänään, juuri tässä paikalla, benchihypyn. Aika korkea, eikös vain? Ei muuta kuin odottelemme mestarin sisään tuloa. Ja sitten näemme, mistä suomalainen tosimies on tehty. Tomi Hakala. Me tiedämme, että Xon puisto syö mäkkäristä täällä. Hieno tieto. Ja siellä Tomia valmistellaan suureen taisteluun. Odottakaa. Ja sieltä hän saapuu. Ihmiskunnan suuri ihmemies, pitäisikö sanoa, Tomi Hakala, joka juuri suorittaa benchihypyn 60 eurolla. Hän katsoo ylös, mitä sieltä löytyykään. Hirmupeto, jonka sylistä pitäisi hypätä asfaltin ammottavaan kitoon. Hän on hermostunut, katselee ylös, mitä pitäisi tehdä. Sydän pamppaa. Juoksenko pakoon? Ihmiset kuristuvat tuonne kamalan pedon lonkeroon. Siellä hän hymyilee. Kohta minä pissaan housuuni. Mitä tapahtuukaan? Siellä häntä valmistellaan. Mies on peloissaan. Kori alkaa pian laskeutua alas. Sydän hakkaa vielä lujempaa. Mitä Tomi Hakala tekee? Köyttä valmistellaan hänen jalkoihinsa. Kohta on hyppy lähellä. Viime hyppääjä on laskeutunut alas. Ja pian Kori tulee. Sieltä se laskeutuu. Suuren asfaltin syliin. Tähän Tomi Hakala pian nousee. Mitä tapahtuu? Uskaltaako mies hypätä? Sydän hakkaa vielä lujempaa. Okei, mä taidan lopettaa tämän paskapuheen. Eli Tomi hyppää vaan ja sillä siisti. Jatkaa mahdollisesti varmaan hermostuttaa aika paljon. Mä en oo mikään Arttu Harkkeen. Tää ei oo yltyshullut. Tää on Hervannan tosin poika, joka siirtyy Ysitellä. Etelä Hervannan koulun kovin jätkä. Kieltämättä. Tomia saatellaan suureen taistelussa. Kuin orjaa teloitukseen. Tämä on hänelle suuri päivä. Sydän jyskyttäävä. Tomi ei aio perua tätä. Kori lähtee nousuun. Lujaa, mutta varmaa tahtia. Tomi on suunnitellut tätä. Ties kuinka kauan. Benchihyppyä. Tämä on hänelle hyvin tärkeä ja suuri päivä. Minun niskani taittuvat hyvin epämukavaan asentoon, kun pitää kuvata Tomin suuri teko. Siellä hän on. Hyppääkö mies alas? Me näemme pian. On tullut aika. Katsoa, onko miestä mittaa. Sieltä hän kurkistaa alas. Pelottaa vitusti. No niin, Tomi, anna mennä. Hyppääkö mies? Onko Suomen tosimiehestä todellakin sisua? Ja sieltä hän tulee. Tomi teki mahtavan hypyn. Nyt annetaan aplodit. Hienoa. Kyllä on mahtava suoritus. Hän teki sen. Mitkä on fiilikset? Okei.
Siellä hän heiluu kuin heinäseiväs suuressa tuulessa. Paita alhaalla. Teräsmies on laskeutunut teräsbetoniin. Mahtava päivä ihmiskunnalle. Maailma on pelastettu. Tomi teki sen. Onko tämä mahdollista? Ei, kyllä tämä on mahdollista. Ette uneksi. Ja seuraavaksi menemme haastelemaan Herra Hakalan urotyötä ja fiiliksiä. Tässä on Tomi Hakala edessä ja me olemme tulleet juuri bench-hypystä. Nyt kerrot, no niin, siinä on kunniakirja ja näytäpäs oikein kättä. Mikä ihme tämä 6 numero on? Onko tämä joku seksikokemukseen viittaava vai? Alappa kertoa. No, se on sitä painoita, mistä tietää, että millä se kireydellä se köyde pitää olla. No niin, no totta kai se pitää olla kireä, kun 6 on. Mutta mitkä sun loppufiilikset tässä? Mahtavaa. No niin, teräsmies laskettu teräsbetonet tuolta alhaalta. Nyt on ainakin kätölle lesottavaa. No niin, eiköhän tää meidän pääty tähän näin sitten. Joo. Kyllä. Hyvää yötä hervantaa. Tai päivää. Minä olen Joni Ohvo ja teräsmies tässä on Tomi Hakala. Me olemme tulleet tänne todistamaan elokuvan päättymistä.